Ja sitten olisi vielä Nessiä, eli 8-bittistä Nintendo. Tässä vaikka tuonne tuo kassi nyt tällä kertaa. Eli sitten luuseilla aloitetaan. Näitäkin on muutamia sippejä sitten ja sitten näitä luuseja. Eli Balloon Fight. Hintalappos lukee 44,90. Paljonkohan mä tästä olisin maksanut? Muistelisin, että tämä olisi ollut 14€ tai jotain sen tyylistä. Ei liian kallis hintalappuunsa nähden. Vähän päälle 10 tää oli. Sitten olisi Puzznic. Eli varmaan jonkinlainen putselepeli. Hintalapussa 16,90. Ja. Taito Corporationin tekemä. Tykkään Taitosta kyllä, se on tehnyt muutamia hyviä pelejä, niin silleen. Mutta, paljonkohan mä tästä maksoin? Veikkaisin, että olisiko jotain 8€ ollut Puzznic. Sitten olisi Robo Warrior. Tää tuli siihen huutokaupattavaksi, niin kilautin vaimolle, että hei, että katos, että onko meillä tuo hyllyssä, että vai tarjonko siitä. Ja nyt katso, että ei ole vielä, että pitää ostaa se sitten, kun ei kerta ole. Kun mulla semmoinen fiilis oli, että mä olin niin kuin ostanut tämän. Mutta, kun sanoin, että ei ollut hyllyssä, niin sitten mä, että alright, no, pitää huutaa sitten. Ja sit huusin ja näin, ja nyt kotona katsoin, niin kyllä mulla oli tää hyllyssä, että nyt mulla on 2 Robo Warrioria sitten. Niin, tässä ei muuten oo tuota hintalappusydeemiä, että se myyjä muutamista nyppäs pois sen hintalapun. Alkuperäisen hintalapun pois, kun se möi. Mutta, en minäkään tästä nyt hirveästi köyttynyt, että vaikka sitten jotain 7€ tää niinku ylimääräinen kappale mulle maksoi. Hauskaa muuten, että nämä Nessi-pelit oli kalliimpia kuin nuo GameCube-pelit. Sitten olisi Black Box-pelejä. Volleyball. Lentopallo. 29,90 luki tuossa. Tuossa hintalapussa ja olisinko mä maksanut tästä 12€. Koska tää on siis nelinpeli. 4 pelaajaa voi yhtä aikaa pelata sillä. Multitapille, niin sillä piti ottaa. Otta peli kotiin. Sitten koripalloa Double Dribble. Ei ollut tämäkään liian kallis. Näitä oli siis yksi sippi ja 2 tämmöstä luusea myytävänä. Niin. Olisiko tää ollut jonkun 7€ sitten kun otin. Mulla on semmoinen fiilis, että mulla on tämmöinen Double Dribble ennestään, mutta se on niin huono versio, sillä helisee kaikki sisällä ja pitää hirveästi härvätä, että saapi sen niin kuin toimimaan. Niin otin nyt uuden kartin, että sitten kokeile, että vörkkiikö tällä paremmin. Sitten samapa tuo. Eli yksi niistä peleistä, mitä lähdin siis siitä huutokaupasta hakemaan, on tässä. Eli Gargoyles Quest 2. Pelimatskua on netistä kattonutkin, jonkun peliarvostelu tai joku näin, niin siitä sain kipin, että hei, tuo näyttää mukavalta peliltä. Ja tätä on hypistellyt siellä pelihuone enterissä, että pitäisikö ostaa. Mutta kun tässäkin pelissä oli hintalappu, jota kyllä ei ole enää, mutta hintapyynti siis ennen tätä huutokauppaa oli jotain 80€. En viittinyt silleen sitä hintaa maksaa. Mutta maksoin kyllä kuitenkin suolaisen hinnan. Oli varmaan toisiksi kallein peli, minkä ostin. Maksoin, olisiko ollut 42€ tästä Gargoyles Quest 2.
en tiedä yhtä, että mihinkä hintaan nämä niin normaalisti liikkuu, mutta jos pyynti oli alun pitäen yli 80, niin saita nyt puoleen hintaa. Siitä lähti pölysuojakin jo. Eli sitten peli, jonka hintapyynti oli 59,90, eli Pest Terminator. Eli ei ole Nintendon lisenssoima peli, vaan on Color Dreamsin peli, todennäköisesti todella huono sellainen, mutta tämmöiset nämä kaikki piraattipelit ja muut, niin nämä on aika harvinaisia keräilykappaleita, niin sillä piti ottaa, varsinkaan kun ei tarvinnut ihan tuota hintaa maksaa, että paljonkohan tämä olisi ollut, 15 euroa ehkä. Sitten Low G-Man. Nimensä mukaisesti oli halpa. Olisiko tämä ollut 3 euroa, Low G-Man? 3 tai 4 euroa, siis todella halvalla lähti. En yhtään tiedä minkälainen peli on, mutta kun oli vaan niin halpa, niin piti ottaa. Ja viimeinen luuse, tavallaan, sillä tässä on ohjeet mukana. Mutta ei ole siis koteloa, on kartti ja ohjeet. Mutta Shadow Warrior, eli siis Ninja Gaiden, mutta euroversio. Hauskaahan on, että mullahan siis on Ninja Gaiden. Ja siitä Ninja Gaidenista maksoin itteni kippeeksi, varmaan joku 70, 80, ihan sikaa paljon maksoin sitä Ninja Gaidenista. Enteristä ostin senkin. Siellä tietysti on jonkin verran hinnoissa sitä jälleenmyyjää hintaa, siis silleen, että jotain voittoakin pitää tulla maksaa, tilavuokrat ja muut tämmöset ja omat palkkansa, niin ne on vähän kalliimpia, mutta pitää tietysti kivijalkakauppaa tukkeen. Niin. Mut siinä on semmoinen ongelma, että kun mulla on siis silleen viritetty kone, että kun se Ninja Warrior on siis jenkkiversio, niin itse pelihomma toimii hyvin, mutta ne välianimaatiot, niin ne tökkii ja saattaa koko peli jumahtaa, jos jäät kattoon sitä välianimaatioa, niin koko peli jumittuu, et pääse ne eteenpäin, pitää aloittaa koko pelialusta. Niin se ärsyttää. Et on pelannut senkin pelin läpi, mutta kun niitä välianimaatioita ei sitten, kun oli pari otteeseen jossain kakkos-kolmoskentässä niin kuin jumittanut, että on joutunut aloittaa alusta, niin selkein enää uskaltanut katsella niitä myöhempiä välianimaatioita. Niin. Otin sitten Shadow Warriorin, että pääsee pelaamaan pelin läpi niin, että pääsee katsomaan välianimaatiot. Ei ollut ihan halpa tämäkään. Tästäkin on nyt päästy se hintalappu pois. Mut olisiko tässä hintapyynti ollut jotain 29,90 tai jotain semmoista? Eli tän olisi voinut ostaa sen Ninja Gaidenin tilasta, mutta silloin tietysti ei ollut tätä vielä silloin hyllyssä. Mutta niin. Tosiaan vajaa 30 oli se hintapyynti ja itse maksoin tästä varmaan, mitähän mä maksoin, 20. Eli semmoinen 10 alennuksella. En mä nyt ihan 20 maksanut. Olisiko ollut jotain 17 euroa tai jotain semmoista. Mut. Joku siinä, kun oli semmoista hyvää jutuheittoa, niin. Kysyy, että tarviiko ohjeet tai näin. Mä voin myydä nämä ohjeet erikseen, mutta en minä sitten myynyt näitä, koska se tyyppi lähti jo menee, koska se huutokauppas kesti todella pitkään. Itse lähdin sieltä, se alkoi siis 3 päivällä ja itse lähdin sieltä pois 9 illalla. Ja siinä vaiheessa oli vasta nämä 3 artiklaa käyty läpi. Ja sitten oli tulossa pleikkaria ja pleikka kakkosta ja Segaa ja näin ennen Nintendo 64, niin ajattelin, että en jää sitä enää ottaa. Ja ne varmaan vieläkin huutokauppaa siellä, kun siellä on aika paljon kaikkea ja kaikki retropelit lähti huutokauppaan siellä.
niin en jaksanut jäädä ottaa sitten sitä, tuli tänne kotiin. Mutta tämmöstä. Se oli viimeinen luuse ja sitten muutamia näitä sippejä. Lunar Pool, 44,90 hintapyynti. Tämmönen bilispeli. Itse maksoin, olisiko ollut 12 euroa. Sitten Krusty's Funhouse. En ole Nessillä pelannut, mutta Super Nintendolla pelannut joskus ja oli hyvä peli. Tässä hintapyyntö 39,90. Olisinko maksanut 12 euroa tästä. Ja sokerina pohjalla, se mitä eniten tulin hakemaan. Ja myöskin kallein peli, Northern Shout. Eli hintapyynti 169,90. Niin. En ihan sitä maksanut, mutta 70 tästä jouduin pulittamaan kuitenkin. Niin tämmöstä tällä kertaa ja näitä ehkä sitten pelaillaan videolla joku kerta, mutta ei tässä tämän kummempia. Nähdään taas seuraavien videoiden merkissä. Siellä sitten ei muuta kuin moro!